Peko, serkku perkele. Perkele. Peko, perkele. Mitä siitä on nyt 4 vuotta? 4? Maailmaa nähnyt mies. Sä puhut nyt ruottiakin. En sanaakaan. Sitä vastaan osastopajat ymmärtää suomea varsin hyvin. Ja loput viittomakielellä. Se oli tasan viimeinen kerta, kun mä istun. Tästä lähtien mä en jätä mitään puolitie. Mitä sä tarkoitat? Miten sä tarkoitat? Sitä niin, että yksikään lintu ei laula, jos nokan päällä on muutama kuutio multaa. Ajattelin olla teillä yötä. Sitten mä suunnistan Poriin. Siellä on yksi vanha kaveri Kakolasta. Käyn katsomassa, olisiko sille keikkaa tarjolla. Että heti miten töihin. Niinpä. No missä Jari luuraa? Luulisit, että se olisi tullut serkkumiestä vastaan. Jari, se on kotona vähän kipeänä. No mikä sitä vaivaa? Sattui ikävästi. Pari viikkoa sitten tanssilavalla. Niin? No sähän tiedät, että meillä on aina ollut vähän sanomista ton Lindemanin heimun kanssa, kun ne pyrkii trokaan tonteille. Niin? No nyt ne sit meni ja potki Jarista melkein ilmapihalle. Se on huonon. Saatana tikit ja kaikki. Voi perkele. Voi perkele. Ei oo totta. No mikä no? Lindemanit, perkele. No jopa sattu sopivasti. Pekka, älä perkele. Olisiko pojilla tulta heittää? Mitä sie maksat? Lähtisikö vitosella? Se on sitten tasarahaa. Nyt sie karsi! Näin on. Ensaan ne pojat tuli hakemaan, vai mitä? Ysi vitosta ne vissiin nää ruottalaiset homopelit imee, vai kuinka? No niin, herätyy. No niin. Se teki sitten 325 litraa. Tuleeko käteisellä vai kortilla vai pannako piikkiin? Piikki! Niin, ravimiehiä. Piikkiin. No, eipä sitten muuta kuin turvallista matkaa. Katos. Olihan mulla täällä sytkäri. Mennään!